Niin, nyt on tänne alueelle päästy ja kaikkihan meni tosi hyvin minun osalta. Huolestutti sillä sen takia alkuun, koska perjantaina kun koitin mennä vaihtaa ranneketta Helsingissä, tai siis lippua siihen rannekkeeseen, niin se ei onnistunut. Sitten minulle vaan sanottiin, että täällä sitten vaihat sen ja olin sitten lukenut vielä just jotain kauhujuttuja siitä, että se on mennyt kaikilla ihan putkeen aikaisempina päivinä, mutta nyt kaikki sujuu oikein hyvin. Me ollaan meni oikeasti ehkä niin kuin joku 10 minuuttia, no ei välttämättä sitäkään. Ja olin jo sisällä. Apua, vähän tuulee ja äänenlaatu varmaan taas ihan paskaa, mutta joka tapauksessa siistiä olla täällä ja kohta alkaakin eka keikka, Lordi. Suuresti odotettu. Ja täällä on tosi hyvä keli ja kaikki, niin mikäs tässä? Hyvä mieli. Tänään rautiin. Hopealyhdyssä joskus 10-11 vuotta sitten. Ja heti perään uudestaan nyt. Hyvä meininki! Että mitä käyttikään? Ootteko te ollut täällä monta päivää jo? Ootteko? Tarpeeks tuippaa? Ei vai, voi vittu, ei helvetti. Ootteko te ollut selvinpäin? Eli tässä oli hajoutaa selkeästi. Hajoutaa. Ai voi. Joo, vielä kun laitetaan jotakin. Vai miten jos kipataan kaikki muut bändit ja suoraan kissi on, right? Vittu ois kova. Vittu ois kova. No niin. Joo. Mitähän sitä soitetaan? No, soitellaanpa jotakin Dedeklemiltä. Onko se Dedeklemiltä? Onko se vissi? Joo, ja eihän mie vittu muista. Anywho, tää on Missy Michelin. Tälle orkesterille toi vähän myöhemmin soittava orkesteri on suhteellisen tärkeä. Sanotaanko näin, että ilman sitä yhtä orkesteria tätä orkesteria ei olisi olemassa. Kiss Army! Pakko vähän huolestua perkele. Hienoa. Joo. Pitäis vissi soitella vielä lauluja taas. Pannaanko sunne kellarilaulu? Tää on semmonen nää mun spiikit ei muuten toimi yhtään suomeksi. Ei vittu yhtään. Vai ei, ne ei vittu toimi. No joo. Tää on semmonen kellarilaulu. Ja tää kertoo alastomuudesta. Ja kaikista tuumista asioista. Mitä siellä kellarissa voi tehdä. Ei vittu. Tämähän ei johda mihinkään tää spiikki nyt. Elikkä tota, niin just, tää on Naked in my cellar. We'll be right back.
just a few words.